heidät kai katsojat tervetuloa uuden videon pariin, joka tulee tällä kertaa Muuramesta. Ota, mulla on nippelitietoa. Kerran teille juuri nyt. Muuramesi on siis aurinko perustettu 1921 ja väkiluku tällä hetkellä 10 169, siis Keski-Suomessa ollaan. Suomenkielisiä melkein kaikki, mutta ja täällä on ollut asutusta jo siis 4000 ennen ajalaskun alkua ja ensimmäisiä 1539, niin että mä näytän teille vähän, millä tää Muurame on. Ensin vanhaa keskusta, jos mä etän kävellä tänne uuteen. Niin näette vähän, mistä mä oon kotosi. Ja mitä täällä näyttää. Keskustaa, ei kuitenkaan keskusta ei kerkeä, mutta katsotaan kerkeäkö vai ei. Siinä on Muuramen kirjastoa. Saanko mä teille vaakunan näköisiä? Painetaan niin paljon. Siinä on Muuramen vaakuna. Ja tuolla vanhaa keskustaa. Kävellään uuteen, katsotaan riittääkö 10 minuuttia. Ollaanko pizzeria, joka on ollut siellä varmaan 20 vuotta. Tuolla on paloasema. Poliisiasema täällä ei koskaan ollutkaan. Sinne saattaisi kerätä.
koululla sille tärkeä. Lisää Muuramen keskustaa. Täällä ihan hirveästi ole mitään. Näytäis vähän mun vanhaa koulua. Edes yhtä niistä. Mä koitan toisen vielä uudesta keskustasta, mutta ensin mennään tällä koululla sittenkin. Takata. Aika loppuu kerran. Ei riitäkään. Siinä on kuitenkin yläastetta. Kattalukiota. Muuramen kulttuurikeskukseen tai sen ulkokautta vain. Siellä on Anna. Sali. Tuolla on siis lukio ainakin ollut vielä viime. Joo, mä oon tässä lukiota. Tässä mä olen vain vuoden. Kaikki on muuta, mutta on viimeksi täällä käynyt. Tää pihaa. Onko sekään samalla niin kuin mä oon viimeksi täällä käynyt? Tuskin. Pidämme kaikki näyttää niin hirveän isolta, mutta sori, kun tää esittely on vähän pieni huono, kun ei aika riitä.
täällä siis olin yläasteen. Näettekö tämän mitään, kun täällä paistaa aurinko? Mä varjoan, niin yritetään sitten. Sillä teillä ei ole niin paljon kaikkea, mitä nyt. Ja koska mä olin pienluokassa, niin meidän luokka oli tuolla yhdessä vaiheessa. Eikä tämmösiä ollut siellä. Soittaja. Ettekö te mitään? Tää on pientä pihaa. Oli tää huono murme esittely. Tästä ei oikein tuu mitään. Riten ainakin. Tässä metsässä mä olen leikkinyt yläasteella. Tänne on tullut paljon enemmän kaikkea sillä, kun mä olin täällä. Ei ole näin paljon. Täällä on näin paljon. Sitä on hallia kaivettu. Pieni murme esittely. Tässä nyt ihan hirveästi saada varmaan mitään irti, mutta yritin ainakin. Kun täällä ihan hirveästi on nähtävä. Okei, on Muuramen kirkko, mutta se on tuolla toisella puolella taas. Sinne ei 10 minuutissa kerkeä, eikä 15. Mut joo. Ja seuraava video muuten tulee varmaan alavuodelta. Mut joo, moikka ja tykkätkää ja tilatkaa kanava. Nää muut videot on positiivisempi kuin se edellinen. Että joo. Moikka ja seuraavaan videoon.